Hyvää päivää, minä olen Chiran, hauska tutustua. Olen 29-vuotias ja kotoisin Sri Lankasta. Olen valmistunut Colombo'n yliopistosta sairaanhoitajaksi, olen innokas suomen kielen opiskelija ja odotan innolla, että pääsen tekemään työtä Suomessa. Kliinisen harjoittelun aikana sain erinomaisen koulutuksen tarjota parasta mahdollista hoitoa erilaisille potilaille johtavista valtion sairaaloissa ja vanhainkodeissa Sri Lankassa. Olen ahkera, luotettava ja ystävällinen sekä aina täsmällinen. Suomen kaunis luonto ja korkea elämänlaatu houkuttelevat minua. Uskon, että siellä voin kehittää ammattitaitoani ja elämänlaatuani. Ammatillinen unelmani on työskennellä Suomessa sairaanhoitajana, erityisesti vanhusten parissa, ja tarjota parasta mahdollista hoitoa potilaille. Lopuksi olen erittäin motivoitunut tähän uuteen mahdollisuuteen. Kiitos paljon.